Mua jännittää. Älä nyt noin. No kun mä jännittää. Ei noin jännittää. Sulla on ihan eri värinen tää. Sulla on tämmönen oranssimpi, mulla on tämmönen... Asetukset. Voitko sä laittaa mulle tommosen? En. Mikset? Ei kerkee, ei jaksa, ei viitsi, ei ymmärrä. No kerro mistä sen saa. No hyvä Ella. Ella. Nyt vaan sitä puhtaasti yli Ella siitä pistoista. Tai siitä seuraavasta. Joo, Ella kattoi seuraavaa estettä. Mä puhun hetki. Kyllä. Yes. Se on ihan vauhtia, että se voi kiinni. Näytti, että se ei olisi kiinni, kun se meni silleen reippaasti sille pisteelle. Hyvä Ella. No just niinku toisiksi viimeiselle estelle. Tosi reippa. Mutta hyvinhän tää niinku muutenkin. Vain tää Suvi.